There's enough bad credit going around, homie. It's like it's an endless supply and it's fucked up ass. Ai että, et siis mitä varten kaikkien riejujen vaihtoissa on lasahtuja? Paskaa. Siis ei Juholla, Juholla menee vaihteeksi. Kaikissa vie, jos kuulvaa sinne Ludendorff North Wanktown 9 years ago. No haluatko vaikka tappaa itse? Mitä? Mitä semmoinen? No kun ei mun tietää ole olemassa taas. Ai niin, Windows-päivitys oli taas eilen. Jumala, tästä autossa astui 20 000 maipatsilla jästä. Ei vittu. Mä en ikinä aja, että on liikkuu sitä niinkään. Pause menu. Kiitos. Settings game. Load game. No save games present. No mitä helvettiä? Okei. Okay. Kiite on ne will be available after your fuck your 70 ass back build up boxing. Ai että. Mikä vittu tämä on kuoka kaikki. Onks tää skippaus mahdollisuus? Ei ole. Ei ole. Jossain missä on mahdollisuus skippaus. Ketä emme maipaat sun mansilta? Kuule, onks sun mitään muit pyörii, kun ne jotkut kamalat sun on tosi. Onhan 10. Sun kaikki. Siis ne mitkä olisi autotaus ne 10 on, ne oli kaikki mun. Niin, sulle ei varmaan mitään ansiaisia avaruusta tai tuota Nightbladea tai Mad Jetsia. Ei. Koska... Ai. Mut sas taas, koska ei toiminut. Mikä ei toiminut? I'm gonna make a withdrawal, homie! Dumb motherfucker, that's the Union Depository! Nightblade,